Se video. But that was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind. I'm a ready girl. Mitä? Ruotsin norjalaista musiikista. No Norjahan oli Ruotsin vaimona osa-aikaa. Silloin kun Ruotsi menetti Suomen, niin Norjasta tuli sitten Tanskan to Norjan. Yes, I know that. Niin sit Norjasta tuli Ruotsin vaimo sitten. Se on väärin. Se on sekas. Started fighting every night we fell in love. No one else could make me sadder, but no one else could make me higher. I don't know what I was doing, but suddenly we fell apart. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind. I'm already hurt. Ketäköhän mä olin etsimässä? Se unohtu kuulit ihanalla laulaa. Hienoa. Ei mitään, 2 vuotta sitten. Ai sen jälkeen 3 Hei, onks teillä se Ruotsin lavua? Mä olin tänä kesänä. Mä tiedän kaikki paitsi siitä, että toi on mun veli. Toinen kerta. Pikkuveli. Onks teillä se Ruotsin lavua? Mitä oli se? Ruotsin Euroopissa se lavua. Mikä? Se